johti peliä toisessa erässä 2-0, mutta Unkari onnistui tasoittamaan pelin kapteeni Jenni Hiirikosken harhasyötön seurauksena. Varsinainen peliaika päättyi näihin lukemiin. Jatkoajalla Elisa Holopaisen maali päästi Naisleijonat piinasta. Suomi voitti 3-2. Naisleijonat pelaa huomenna päätöspelissään turnauksen 5. sijasta ja vastassa on Japani. Me ollaan kärsivällisiä sen kanssa, mitä tehdään ja hyödynnetään maalipaikat ja uskotaan siihen, mitä me tehdään. Me oltiin hyvin maltillisia ja uskottiin siihen ja joukkue vastasi siihen hyvin ja ratkaisi pelin. Eihän näin saisi käydä, että se menee näin tiukille, mutta joukkuepeli nyt kävi näin ja onneksi tuli voitto ja siitä jatketaan huomenna, että tästä hyvät mukaan ja matka jatkuu. Suomen naisten lentopallomaajoukkue.